No niin. Heippa vaan täällä. Orava aloitti täällä yhtäkkiä tota live-lähetyksen ja jätän sen tänne mun Facebook-sivulle sitten olemaan ja elämään sitä omaa elämäänsä. Ja mä en todellakaan ilmoittanut tätä yhtään missään ja mulle tällä hetkellä täällä yhtään katsoja, mutta ei silloin niin sillä lailla mitään merkitystä tähän hetkeen, koska Sydämellä on nyt paljon asioita, mitä on niin viime aikoina tapahtunut täällä Suomen maassa ja hallituksen tiimoilta ja miten tämä heijastuu sitten eri seurakuntiin. Ja monet on saaneet niin kuulla, että miten eri seurakunnat on tehnyt niin kompromisseja Jumalan sanan kanssa näinä viimeisinä aikoina, kun me eletään ja miten hallitus tekee kompromissia kaikkien asioiden kanssa ja tuntuu, että koko Suomen niemi on sitten niin kuin ihan totaalisesti sekasi. Heippa, sinne tuli ensimmäinen katsoja. Joo, tuossa alussa sanoinkin, että Oravalako ihan live-lähetyksen tosta noin vaan tänään ja mä en ole pitkä aikaa minkälaista liveä tehnytkään ja toivottavasti mun ääni nyt tässä kuuluu ja mulla akku kestää. Ää, ajattelin lähteä tämmöiseen yksinkertaiseen raamatun kirjaan, kun ilmestyskirjaan. Jee, jee, todellakin ilmestyskirjaan. Ja tota, ää, lähinnä mä ajattelin, kun mä oon lukenut tätä ilmestyskirjaa tutkinut nyt, niin ennen kaikkea mulla on noussut mieleen tämä Johanneksen ilmestyksiä, nämä seitsemän seurakuntaa. Ja mä haluan lähteä käymään täällä mun Facebookissa livessä näitä seurakuntia läpi ja ollaan rukouksessa ja tutkaillaan, että että vaikka tämä on kirjoitettu sen ajan seurakunnille, missä nämä seitsemän seurakuntaa sijaitsee siellä nykyisen Turkin alueella, niin Jumalan sana on ihan kaikkisesti sama. Jumala on alfa, omega, Jumalan alku ja loppu, ihan kaikisesti elävä. Ja tämä, mikä on tänä päivänä, me luetaan ilmestyskirjaa. Tämä on ihan totta myös tänä päivänä meille. Ja kun me mietitään, että kuka on ja mikä on Jumalan seurakunta. Jumalan seurakunta koostuu Jumalaan, eli uskovista, Jeesuksen Kristuksen elämänsä ottaneesta, Jumalan pyhistä, joka on hengellinen papisto. Ja tuntuu tänä päivänä, että joku on totaalisesti hukassa, varsinkin tässä luterilaisessa kirkossa, missä itse olen ja sydän on vereslihalla ja itkee, SIITÄ, että mitä nyt tällä hetkellä täälläkin tapahtuu ja minkälaisia lausuntoja kirkkohallitus antaa ja mitä seurakunnat tekee. Tämmöinen pimeyden hapatus on lähtenyt menemään yli niin kuin, kirkkokunta- ja seurakunta-rajojen, että se ei niin kuin, tunne mitään rajoja, vaan se mylviä menee, kun teurastettu härkä, joka on kuolihaava kylessä ja huutaa ja menee ja haluaa saada, pitää jäsenistään kiinni sillä tavalla, että se tekee kompromissia maailman hengen kanssa. Ja kun, sulla, ja kun varmasti sulla on siellä raamattu siellä kotona, niin sä voit ottaa tällä hetkellä raamatun tähän käteen. Käteessä, ja aletaan tutkimaan tätä raamattua. Ja toivottavasti mulla on akku riittää, kun puhelin alkaa olemaan vähän finaalista, pitäisi omata uusi, mutta mä yritän pitää tämä nyt sitten niin kuin mahdollisimman lyhenä tämän liveen ja mä jätän tänne mun sivulle tosiaan tämän, että sä voit sitten niinku tutkia itse täältä. Tämä Johanneksen ilmestyskirja, niin tässä sanotaan ennen kaikkea näitä, että on Jeesuksen Kristuksen ilmestys, jonka Jumala antoi Johannekselle näyttääkseen palvelijalle, mitä on tapahtuva. Ja hän ilmoitti sen enkelin kautta palvelijalleen Johannekselle. Ja nämä on kaikille niille seitsemälle seurakunnalle, ja nämä kirjat, mitkä tuli näille seitsemälle seurakunnalle, nämä jokainen sai ne niin kuin, luettavaksi sitten ite, itekseen. Ja ilmestyskirja on sillä lailla niin kuin, äh, mielenkiintoinen kirja, että, että saatana niin ei millään halua, että, että Jumalan lapset lähtee lukemaan niin kuin, tätä kirjaa. Ja tämä on monille tosi vaikea selkonen ja, ja äh, semmoinen ajatuksia herättävää, jopa pelottavakin, mutta siinä on semmoista yhteistäkin tässä raamatun suuressa kertomuksessa, että se alkaa puutarhasta Edenistä ja päättyy puutarhojen kaupunkiin sinne paratiisiin. Se alkaa siitä, että elämänpuu kielletään, mutta tämä sama elämänpuu mainitaan sitten siellä ilmestyskirjan viimeisillä sivuilla ja nämä kirjat niin kuin vastaa toisiaan niin kuin aivan niin kuin ihmeellisellä tavalla ja mitä tämä ilmestyskirja kymmenen sellaista tärkeää kohtaa on, minkä mä haluan tähän tuoda esille. Että niitä on kymmenen siunasta, kun tutkii ilmestyskirjaa. Eli ilmestyskirjan tunteminen suojaa ennen kaikkea harhaopeilta. Se valmistaa meitä vainon varalle. Suurin virhe on monta kertaa se, että julistetaan vaat rauha, rauha ja kaikkea hyvää, mutta Jumalan seurakuntaa ei valmisteta vainojen varalle. Ilmestyskirja kannustaa meitä palvomaan, koska Siinä on enemmän laulua kuin missään muu, muussa Uuden testamentin kirjassa ja Jumalan ylistystä. Ja ilmestyskirja on vasta myrkkyä niin kuin maailmalli, maailmallisuuteen ja, ja kiinnittyminen maailmaan on just pahimpia tämän ajan kiusauksista, mitkä kohtaa myös Jumalan kansaa. Ja sen takia ilmestyskirjaa kannattaa lukea, koska se kannustaa meitä jumalisuuteen, se kannustaa evankelioimaan. Ilmestyskirja tulkitsee historiaa ja kaikkea tällaista. Ja ilmestyskirja ennen kaikkea kertoo tämän hengellisen sodan lopputuloksen. Ja ennen kaikkea se, että ilmestyskirja ilmoittaa meille Jeesuksen Kristuksen siellä ensimmäisessä luvussa. Me monesti nähdään vain ilme, niin raamatussa, että Jeesus on niin kuin se ristillä oleva avuton ihminen Jumala. Tai sitten me nähdään hänet siellä... Ö, Betlehemin seimessä avuttomana pienenä vauvana. Mutta kun me luetaan näitä ilmestyskirjan sivuja, niin siellä sanotaan näin, että että millainen meidän Messiamme ja kuninkaamme tällä hetkellä on ja minkälaisena hän kerran ilmestyy, kun hän tulee hakemaan morsiusseurakuntassa taivaan kotiin, tuuliin ja pilviin. Aamen. Ja kaikkein paras kohta tässä ilmestyskirjaa kirjassa on se, että se saattaa Jumalan pelastuskertomuksen meidän kannaltamme, jotka uskomme Jeesukseen, Kristukseen, niin onnelliseen päätökseen. Ja tässä ilmestyskirjassa on ennen kaikkea se, että kun lähdetään tutkimaan tätä Evesoksen seurakuntaa, niin rukoillaan tässä pieni hetki. Kiitos Jeesus siitä, että olet annat tämän päivähetken tässä live-lähetyksessä täällä mun Facebook-sivulla. Olla Herra siunaukseksi ja rohkaisuksi niin minulle kuin niille kuulijoille, jotka tätä kuuntelevat, kun tämä tulee ja kun katsoo tätä myöhemmin. Kiitos Herra, että olet Boroshedela Mahatere Pesende. Kiitos Herra, että sinä olet Herran meidän kanssamme tässä. Ja Herra, kiitos siitä, että kun me avaamme sinun pyhän sanasi, niin oot itse väkevästi läsnä Herra näissä tässä lukemisen hetkessä, koska sinä olet tämä elävä sana. Sinä olet enkelin kautta antanut tämän Johannekselle, joka oli Patmossaarilla, joka on kirjoitettu Herra meille, että me saamme lukea Herra sitä tänä päivänä. Sä et jättänyt meitä tyhjän päälle, vaan sä annoit meille elävän sanan, Herra, niin että me saamme rukoillen tutkia sitä niin, että Pyhä Henki johdattaa meitä kaikkeen totuuteen. Herra, anna tämän kirjan olla ja tämän tutkimuksen tästä näistä seitsemästä seurakunnasta, Herra, meille suureksi siunaukseksi, Isä. Jeesuksen nimessä, aamen. Eli mennään heti asian ytimeen tässä. Tuonne tulee noita tekstiä, että kuuntele myöhemmin ja näin. Mä tiedän, että mä en ilmoittanut tätä todellakaan minnekään, että mä aloitan tämän ihan vaan näin, koska Facebook on todella hankala ladata mitään enää pitkiä raamattuopetuksia, niin mä teen tästä tämmöisen liven. Ja tota, sitten tämän voi jättää tänne, ja sille pituudelle ei ole mitään määrää. Mä tiedän, että moni katsoo tämän myöhemmin, ja näistä tulee varmasti jakojakin. Ja mä edelleen sanon sulle tässä näin, että, että kun sä kuuntelet näitä, mitä mä annan, mä avaan sulle niitä, mitä mä oon itse ymmärtänyt, oppinut, mitä on raamatusta, ja mene ja koettele niin kuin kaikki. Eli meidän on niin kuin kysyttävä sellaisia asioita, että täällä on seitsemän eri seurakuntaa, mitä, mille Jeesus niin kuin, ilmestyy. Ja ne kertoo, mitä Jeesus omista seurakunnastaan ajatteli ja ajattelee. Eli eli on Kristuksen seurakuntia, ei meidän, ei sinun ja minun, vaan Kristuksen seurakuntia. Ja seurakunnat muuttuu niin kuin, ihmisistä. Ja meidän tulee huomioida sen, että kun tätä Efeson seurakunnastakin ja näitä luetaan, niin Jeesuksen mielipide oli... Monesti ihan täysin päinvastainen, mitä nämä seurakunnat itsestään ajatteli. Ja tänä päivänä on ihan sama tilanne täällä Suomessa, varsinkin tänä päivänä, että me monasti ajatellaan, nähdään oman seurakuntamme ja kaikki mitä siellä on ihan eri tavalla, millä niin kuin Kristus meitä katselee ja niin kuin näkee. Ja mielenkiintoista on, että että ihmiset piti yhtä näistä seitsemästä seurakunnasta, että ne oli melkein niin kuin kuollut, vaikka se oli uuden elämän kynnyksellä. Aamen. Ajatelkaa näin. Ja yksi oli Elävän seurakunnan maineessa näistä seitsemästä seurakunnasta, vaikka se Kristuksen silmissä oli täysin kuollut. Ja, eli sillä tai mitä minä tai sinä ajattelet seurakunnasta, niin, tai kaupunki tai kuka tahansa ajattelee vaikka meidän tästä seurakunnasta, missä mä tällä hetkellä olen, tai missä sä oot, ei ole ratkaisevaa se, että mitä Jeesus ajattelee. Aamen. Ja, tosiaan hänen mielipiteensä olla ihan päinvastainen kuin meidän omamme, niin meidän täytyy kysyä itseltämme, kun me käydään näitä seitsemän seurakuntaa läpi, että olenko tässä minä? Siis minä. Nyt me ei ajatella massana seurakuntaa, vanhemmistoa, valtuustoa, neuvostoa tai saarnaajaa, vaan sä ajattelet itseäsi, koska seurakunta koostuu yksilöuskovista, ei mistään massoista. Jumala kohtaa ihmistä aina niin kuin yksilöusko, niin kuin Uskovasta Ja mä pyydän sua, että sä ajattele nyt mitään naapuriseurakuntaa, koska muiden asiat ei kuulu meitä, meille, sulle ja mulle, vaan meidän tulee katsoa niin kuin ihan oman puseron sisälle. Aamen. Eli lähdetään tähän Evoseksen seurakuntaan. Eli mä vähän avaan, avaan, että minkälainen oli tämä Evesoksen kaupunki. Se ei ollut pääkaupunki, vaikka se oli hyvin tärkeä kaupunki se oli semmoinen Aasian sillä hetkellä tärkein satamakaupunki ja sitä voisi verrata vaikka tällä hetkellä että vaikkakin Helsinkiin tai Turkuun tai johonkin tällaiseen kaupunkiin. Ja jos olet lukenut niin kuin raamattua tätä Efesoksen Evesoksen kaupungista, niin se oli tosi voimakas tällainen uskon, uskonnollisuuden kes, keskus. Ja yksi maailman sen, het, sen hetkisistä ihme, ihmeistä oli Evesossa, eli siellä oli se Artemiksen temppeli. Ja te muistatte se Evesolaiskirje, missä siellä Paavali meni Evesokseen, ja siellä valmistettiin niin kuin näitä kultaisia ja hopeisia Artemiksen kuvia. Ja siellä oli tämmöinen Evesolaisten epäjumala Dajana, jotka. Tota niin, niin, kuvasti sillä ylt rintojen peitossa olevaa jumalaa. Se oli semmoinen aika haureellisuuden keskus ja siellä turisteille ihmiselle ihmisille myytiin tämmöisiä ää, niin kuin Dianan ja epäjumalan patsaita, jotka oli hopeasta tehty. Ja sitten kun Paavali ja nämä meni sinne Efesoksen ja julisti Kristusta, niin heidän elantonsa joutui niin kuin vaaraan ja he alkoivat niin kuin, nousemaan kapinaa Paavalia vastaan ja huusivat, että suuri on Efesoksen Artemis. Ja tuli kapinaa. varmaan joku muistaa näistä, asioista. Ja Paavali tuhosi nimenomaan heidän elinkeinonsa, kun hän alkoi saarnaamaan siellä Efesos, Efesoksessa. Ja se, mikä mä haluan niin sanoa, että Paavalihan niin kuin, äh, oli, oliko se kaksi ja puoli vuotta Efesossa niin julistamassa evankeliumia. Ja Efeson seurakunnalla oli aivan mielettömät opettajat. Heillä oli ollut, jos sä tutkit raamattua, heillä oli ollut Paavali, Akylläs ja Priskilla, Apollos ja Johannes itse, joka sai ja joka oli eli vanhimma, kaikkein vanhimmaksi näistä Jeesuksen 12 opetuslapsiksesta. Ja mielestäni, muistaakseni ja perimätiedon mukaan, kuoliko hän niin vanhuuteen. Ja eli Johanneskin oli ollut täällä Efesoksen seurakunnassa sitten niin opettajana, että keskellä turhuuden markkinointa oli seurakunta, jolla oli väkeviä raamatun opettajia, Eli Evesoksen seurakunnan enkelille kirjoita, näin sanoo hän, joka pitää niitä seitsemää tähteä oikeassa kädessä ja joka käyskentelee seitsemän kultaisen lampun jalan keskellä. Aamen. Eli tässä äh, sanoo Jeesus sanoo enkelille. Eli meidän ei tule koskaan unohtaa, että kun me kokoonnutaan seurakuntaa, että meillä on, onko meillä enkeleitä mukana, vaikka me ei aina nähä. On jopa ihmisiä, jotka on nähnyt, että enkelit on niin kuin Ilmestynyt ja siellä alttariluona seisonut tai joku tilaisuus ollut, mutta tämän tekstin perusteella, mitä tässä lukee näin, että, että, näin, että, näin, että Efesoksen seurakunnan enkelille kirjoita, niin voisi miettiä ja kuvitella, että Jumala on määrännyt kullekin seurakunnalle niin kuin oman enkelinsä. Aamen. Että tuota niin tänä päivänä, no esimerkiksi tämä kirkko, missä mä nyt olen, niin on Gabrielin kirkko. Se on nimetty niin enkeli Gabrielin niin kuin mukaan ja on Pyhän Mikaelin kirkko ja kaikkien enkelten kirkko, että ihmiset on alkanut nimeämään niin kuin, niin kuin tota, niin kuin tällä tavalla niin kuin omia seurakuntiaan tyypillistä meille ihmisille. Eli enkelit myös vartioi seurakuntia ja, ja tässä kirjeen alussa on vihjaus, että, että seurakuntaa voi tarkkailla niin in, inhimillisellä ihmisen tasolla, mutta se ei riitä, koska meidän on tarkistettava aina tämä meidän seurakunnan ja tilanne, joka on seurakuntaa, niin sillä taivaalliselta, taivaallisesta näkökulmasta, että miten Jeesus tosiaan meidät näkee. Aamen. Ja täällä sanotaan näin, Sitten, joka pitää niitä seitsemää tähteä oikeassa kädessä, joka käyskentelee seitsemän kultaisen lampun jalan keskellä. Tämä pitää sana on mielenkiintoinen sana, koska kreikan kielessä mielenkiintoinen tarkoittaa ympäröidä joka puolelta niin, ettei siihen voida sattua mistään suunnasta. Aamen. Eikö ole valtavaa? Eli, eli tässä sanotaan, että hän pitää niin kuin meitä niin kuin kädessään, joka pitää kädessään tähtiä, pitää kädessään myös seurakuntia. Aamen. Ja Jeesus sanoi Johanneksen evankeliumissa luussa 10 ja kes 28, että, että, eikä kukaan ryöstä heitä minun kädestäni. Aamen. Meillä on valtava vapahtaja, kun sä luet, että minkälainen Jeesus meillä on, niin sieltä ilmestyskirjan ensimmäisestä luvusta, etkä näe häntä enää ristillä, etkä näe hän tänään siellä seimessä. Voit totta kai pitää muistaa, mitä Jeesus teki sun ja mun puolesta ristillä, mutta meidän tulee nähdä hänet kuninkaiden kuninkaana ja herrain herrana. Aamen. Ja seurakuntaa siis tämän perusteella ei voi vahingoittaa kukaan muu kuin Jeesus itse enkeleiden välityksellä. Ja joskus hän tekee sen, koska äh, kukaan ei siihen pysty raamattu sanoa, että ei edes tuonelan portit. Eli Jeesus ei pidä pelkästään seurakuntia kädessään, hän myös käyskentelee niiden keskellä, koska tämä jää yksi sanoo näin, että käyskentelee seitsemän kultaisen jalan keskellä. Aamen. Että, tämä on niin kuin mielenkiintoista nähdä, että onko meidän helpompi palvella herraa koko sydämisesti, kun me tiedämme, että Jumala tosiaan niin kuin näkee, että mitä me tehdään, koska tässä jakeessa kaksi sanotaan näin, minä tiedän sinun tekosi. Aamen. Minä tiedän. Eikö ole mahtavaa, että hän tietää joka ikisen asia ja ajatuksen, onko se pelottavaa vai minkälainen se on sun elämässä tai mun elämässä, niin hän tietää. Kaikki on avointa ja alastonta hänen kasvojensa keskellä. Ja sitten kun me mennään tähän jäkeeseen, luku, kirja luku 2, jakeeseen 2, niin tässä sanotaan, että, että ihana Herra on antaa, että hän antaa ensin ruusut ja sitten hän antaa risut. Ja tässä hän antaa niin kuin tunnustusta niin kuin kolmesta asiasta tälle seurakun, seurakunnalle. Eli täällä sanotaan, että hän tietää teot, sitten vaivannäkö ja kestävyys ja et voi sietää pahoja ihmisiä. Ja sitten, että on koetellut niitä, jotka sanoo olevansa apostoleja, vaikka eivät ole ja olet havainnut heidät valehtelijoiksi. Eli tässä me nähdään, että Evesoksen seurakunta toimi niin kuin Jumalan mielenmukaisella taka tavalla hän näki vaivaa evankeliumin nä takia. Hän, se oli kestävä tämä Evesoksen kaupungin keskellä, jossa oli myös vainojakin ja, ja katsottiin vähän nenävartta pitkin niin kuin uskovia, koska siellä oli niin voimakkaana tämä epäjumalan palvelus. Ja tiedän, että voi sietää pahoja ihmisiä. Eli vapahtaja katso tämän hyväksi, että ei voi sietää, hyväksyä, ö, ymmärtää heitä okei, nyt voidaan miettiä tänä päivänä, että, että miten se on mun laita. Et monesti ajatellaan, että onko se väärin, jos ei voi sietää pahuutta. Koska Raamattu sanoo, että joko me ollaan Jumalan lapsia ja meissä on Jumalahenki tai me ollaan maailman ja meissä on maailman henki. Amen. Eli voisi ajatella, että on tärkeä sääntö, että jos me aiotaan kritisoida jotakin, niin olisi ensin antaa hyvän ne ruusut ja sitten myöhemmin antaa ne, ne risuteli tavallaan Eli sitten täällä vielä sanotaan, että sinulla on kestäväisyyttä ja paljon olet kärsinyt minun nimeni tähden, etkä ole väsynyt. Et miten mahtavia niin kuin, asioita Jeesus sanoi tälle Evesoksen seurakunnalle. Eli tämä seurakunta oli kuin mehiläispesä tai muurahaispesä tai joku tällainen kiireinen ja toimelijat ja siellä oli paljon kokouksia, tilaisuuksia, jumalanpalveluksia, nuttupiiriä, äh, raamattupiirejä, rukouspiirejä. Siellä oli kaiken näköistä toimintaa, touhua ja kokouksia ihan mielettömästi. ja Kaikissa näissä oltiin niin kestäväisyydessä, tehtään töitä, nähtiin vaivaa ja, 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 ja kaikkia tällaisia. Ja sitten täällä sanotaan myös jakessa kuusi, että, että vihaa myös Nikoli, nikoliittain tekoja, joita minäkin vihaan. Eli Jumala käyttää tässä... Niin kuin, Tosi voimakasta sanaa, tai Jeesus käyttää sanaa viha, jota meillä on sanottu, että varsinkin tänä päivänä, että kun puhutaan tästä, niin kuin kirkkohallitus nytkin antoi tämän uuden lausunnon, miten suhtautua näihin, suhtautua näihin transjuttuihin ja kaikkiin, mitä hallitus on nyt hyväksynyt, että meidän ei saa vihata, mitään, kaikkea pitäisi suvata, kaikkea pitäisi ymmärtää, kaikkea pitäisi siunata. Mutta kuitenkin Jeesus itse sanoo tässä jakeessa kuusi. Se sinussa on hyvä, että vihaat Nikoa liittojen tekoja, joita minäkin vihaan. Vihata, eikö ole voimakas sana? Ja tässä on sitten, että jolla on korva kuulkoon mitä henki seurakunnalle sanoo. Eli se vihasi väärää oppia ja pahuutta. Ja tosiaan moni saattaa pitää outona sitä, että Jeesus kehuu seurakuntaa siitä, että se vihasi. Mutta niin tässä lukee. Ja vielä se Jeesus sanoi, että Minäkin vihaan. Wow, eikö ole aika voimakas niin kuin, niin kuin asiaa. Mutta on asioita, joita terve, huom, mä korostan asiaa, terve seurakunta, terve uskova, vihaa. Ja se on nimenomaan niitä väärää oppia ja pahutta seurakunnan jäsenissä, ja se ryhtyy toimii sen suhteen. Se vihaa väärää oppia julistajissa, ja se pitäisi tehdä niille asioille jotakin. Se vihaa Uusia kultteja, liikkeitä, jotka johtaa ihmisiä vääränlaiseen käyttäytymiseen. Ja Nikoliitat esimerkiksi kuulu siihen, ja moni tota, voi kysyä ja miettiä, että mikä tämä Nikoliittojen oppi on. Eli se on sellainen oppi, joka polkee niin kuin Kristuksen nimeä ja Jumalan sanaa lokaa, ja pitää raamattua ja totuutta niin kuin vääryyden vallassa, ja se niin kuin, Madaltaa seurakunnan seksuaalikysymystä ja viekottelee ihmisiä siihen, että kaikki kierrotumatkin oli sallittuja. Kun vaan uskoo Jeesukseen, niin kaikki saa anteeksi. Armo riittää. Tämä oli niin kuin tämä Nikoliittojen oppi. Kuulostaako, ystävä, rakas, tutulta tällä lailla. Mutta että, että, että tässä Efesoksen seurakunnassa oli just paljon hyvää. Eli ne piti paljon kokouksia. Niillä oli raamattupiireä, niillä oli rukousjuttuja, ne näki vaivaa, ne oli ahkeria, ne vihas väärää oppea, ne vihas Nikoliittain tekoja, mitä Jumala itsekin niin kuin, niin kuin kaikkia kieroutumia. Kaikki oli hyvää, mutta sitten se risu, nyt tulee se risu, mutta se minulla on sinua vastaan, että sinä olet hyljennyt ensirakkautesi. Ja sitten tämä jatkoa. Muista siis, mistä olet langennut, tee parannus ja tee niitä ensimmäisiä tekoja. Mutta jos et tee parannusta, minä tulen, siis minä tulen ja siirrän lampun jalkasi pois paikaltaan. Eli Lamppu ei pala meidän tämä, kun Jeesus sanoi, että minä en tule enää käsillä tehtyyn temppeliin, vaan sinä minä ollaan pyhän hengen temppeleitä. Aamen. Ja pyhän hengen tuli ja Jumalan tuli on meissä se, joka palaa. Tämä lamppu ei loista pätkääkään minnekään, ellei Kristuksen henki saa sitä sytyttää. Ja Silloin tässä sanotaan niin kuvainnollisesti, että hän itse tulee, jos ei tämä seurakunta tee parannusta siitä, että hän on hyljännyt ensimmäisen rakkautensa ja työntää sen lampunjalan pois sivuun. Eli tuli kyllä palaa iankaikkisesti Jumalan tuli, mutta se ei valaise enää sinun lamppuasi, sinun ilmestysmajaasi. Aamen. Eli nämä ovat niin kovia juttuja ja tässä vaikka Efesolaiset vihas näitä asioita, niin kuin Nikoliittain oppia, vääriä opettaja ja kaikkia tällaisia, mitä Jeesuskin vihas, mutta Jumalan rönkten silmät näki jotakin, mikä oli yksi asia, oli pielessä, ja se oli se pahin, paha asia, ja se oli se, että he olivat menettäneet ensimmäisen rakkautensa. Ja hän löysi siis jotain sellaista, joka voi lakkauttaa sen koko seurakunnan, sen kaikista monista hyvistä, ole, ole niin kuin, ominaisuuksista huolimatta. Ja mä niin kun menin itse, niin kun mä aloin tutkimaan tätä, tätä Efeson seurakuntaa, että tämä seurakunta, missä mä oon, niin hyvin voisi kuvata tähän seurakuntaan, että meidän seurakunta tunnetaan jopa siellä, siellä tota niin, niin Lapua hiippakunnassa aktiivisena, voimakkaana, dynaamisena, maalikoaktiivisena seurakuntana. Mutta sitten kun mä aloin miettimään niin kuin syvemmin, että miten Jeesus katsoo minua, miten Jeesus katsoo meitä tässä seurakunnassa. Jos sä mietit, miten Jeesus katsoo teidän seurakuntaa, sinua siellä seurakunnassa, koska sinä, me koostuu näistä, mä kerran korostan vielä, että me, me, me niin kuin koostutaan, seurakunta koostuu näistä ihmisistä. Että vaikka oli paljon hyvää, paljon upeita asioita, kun seurakunta oli menettänyt tämän, niin kuin tässä sanotaan, tämän ensimmäisen rakkautensa, näin yksinkertainen asia, niin se on kaikkein kamalinta, mitä tälle seurakunnalle voi niin tapahtua. Ja tämä koskee myös niin kuin jotain, jotain vapaita suuntia ihan samalla tavalla niin kuin jotain luterilaista kirkkoa. Ja, ja tästä Efesoksen seurakunnasta voi sanoa, että tämä oli vasta 40 vuotta vanna seurakunta. Ja se on ollut palava seurakunta ja toimiva seurakunta, mutta monen niin vapaiden suuntien seurakuntakin on esimerkiksi ongelma se, tai se ihmisille, että kun me kasvetaan kristityssä korissa, missä vanhemmat on uskossa, niin, niin tota, siinä on semmoinen vaara, että se jatkaa sitä toimintaa seurakunnassa seuraavan sukupolvin voivin, vaan niin kuin tottumuksesta, tiedätkö? Tottumuksesta olla harjaannuttu pitämään kokouksia, tekemään niitä asioita, mutta ei koskaan olla itse uudesti synnytty Jumalan hengestä. Ja silloin helposti se ensi, ei ole sitä ensi rakkautta, se on niin kuin kylmennyt. Ja minkä takia, tota, niin ja tämä Efesoksen seurakunta oli siis tämä toisen puolen seurakunta, ja se oli menettänyt niin kuin ensirakkautensa. Ja nyt sitten aletaan miettimään, että mitä, niin kuin, mitä mahto tarkoittaa tällä, että on menetetty niin kuin ensirakkaus. Ja niin mulle tuli niin kuin mieleen se, että ei en, en rakasteta niin kuin ulkopuolella olevia ihmisiä sillä tavalla, niin kuin ollaan joskus ennen rakastuttu. Mäkin. Mäkin muistan, kun mä niin tuli uskoon, niin mä olin niin täynnä Jumala henkeä ja tulta silloin 30 vuotta sitten, että mä ajattelin, että kun Alajärvelläkin oli silloin joku 9 000 ihmistä, että kun kolme päivää saarnaa niin kuin Pietari apostolien teos, niin kaikki tulee uskoon. Ja oli niin peloton ja täynnä niin kuin sitä Kristusta ja kaikki oli niin kuin mahdollista. Mutta sitten jossain vaiheessa ihmisen tulee semmoinen ihmispelko ja maallistuminen. Ja helposti tämä aika, niin kuin varsinkin missä nyt eletään, niin, niin kuin varastaa meidän huomion ja ajan Kristukselta. Ja, kun mä luin tätä Evesoksen seurakuntaa, että, että mä laitan niin kuin kohdalleni tänne, että Jeesus sanoi minulle, että se sarita minulla on sinua vastaan, että olet menettänyt ensimmäisen rakkautesi. Tätkö mä oikeasti, mä, niin kuin, tätä niin kuin, oikeasti niin kuin, säikähtää, että onko tämä, tämä, niin kuin, tämä nyt tulee tämä, tämä, ensimmäinen käsky, että rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta mielestäsi, kaikesta voimastasi ja kaikesta sielustasi ja lähimmäistäsi niin itseesi jos rakkaus Kristukseen kylmenee, ja niin kuin Raamattu sanoo, että viimeisinä aikoina tulee vaikeita aikoja, ja kun laittomuus pääsee valtaa, kylmenee useimpien rakkaus. Rakkaus mihin? Rakkaus elävää Jumalaa, rakkaus Kristukseen. Ja kun me sanotaan, että, että jos me ei rakasteta Kristusta ja meillä on se intohimoinen suhde ja palavuus elävää Jumalaan, niin me, me ei pystytä rakastamaan, jos me Jumala me ei myös lähimmäistäkään. Rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi, että Jumala on saanut niin kuin vallata meidän sydämensä kokonaisvaltaisesti. Ja mä luulen, että, että Evesoksen seurakunnan ihmiset olivat menettäneet rakkautensa Jeesusta kohtaan, koska me ymmärretään, että jos me rakastetaan Jeesusta, me rakastetaan toisiamme, me rakastetaan lähimmäistämme. Ja nämä kaikki kolme on niin väkevästi sidoksista toisiinsa, niin Raamattu sanoo, että kuinka voit rakastaa veljesi, jos, jonka olet nähnyt, ellet voi rakastaa Herraa, jota et ole nähnyt. Ja nämä kolme rakkautta ovat yksi kokonaisuus, ja Raamattu sanoo, että rakkaus on täydellisyyden side, vaan Jumalan rakkaus voi voittaa tämän maailman. Ei se, että me ollaan niin kuin hirveän monitouhuisia ja meillä on valtavasti toimintaa ja kirkkokuoroja ja seurakuntakuoroja ja lapsipiirejä ja kaikkea. Joo, no on hyvä ja hieno asia. Mutta meidän täytyy muistaa tässä, tässä kohdassa, että, että Jeesus, Jeesus kehu Evosoksen seurakuntaa kaikista näistä asioista, mutta nuhteli tästä rakkauden, ensi rakkauden menettämisestä. Ja elleivät he tee, niin kuin tässä sanotaan, muista siis, mistä olet langennut. Eli monta kertaa sanotaan, että älkää menneitä muistelko. Mutta on hyvä muistaa sitä ensi rakkautta, kun sai synnit anteeksi ja kohtas Jeesuksen Kristuksen muistella niitä, tehdä parannus, mennä Jeesuksen kolkata risti juurelle, tehdä parannus siitä sydämen kylmyydestä ja näistä asioista ja pitää tärkeämpänä sitä, että Kristus saa ilmestyä mun sydämen alttarilla siellä, siellä arm, mikä on niin armoistuimeksi tullut sinne ilmestysmajaan, jonne Herra Jeesus Kristus saa pyhän hengen kautta ilmestyä ja tuoda se suhde eläväksi ja voimalliseksi. Mä otan tämä niin avioliiton esimerkiksi, jotka on niin kun, avioliitossa, että pitkässä avioliitossa tulee kylmiä, tulee semmoisia kausia, niin meidän pitäisi palata sinne, sinne ensirakkauden ensi rakkauden aikaa, kun sä näit sen puolisos ja missä te vietitte aikaa ja ei malttanut olla toisissa erossa ja laskettiin tuntea, että näki toisessa ja varsinkin mun aikaa nuoruudessa, kun ei ollut ne puhelimet ja kännykät niin itsestään selvyytä ja laski tuntea, että otti, että toinen tulee hakemaan, mutta saadaan olla yhdessä. Tämä on sitä, mitä ensi rakkaus on ja meidän pitää tehdä työtä myös siinä avioliitossamme, meidän avioliittomme eteen ja muistaa myös välillä niitä ja palauttaa niitä tunteita, koska se rakkaus ei kuole. Se laantuu myös siinä avioliitossa, kun me ollaan ihmisiä. Jumalan rakkaus, Kristuksen rakkaus on aina yhtä voimallinen ihmistä kohtaan, yhtä tulinen, yhtä väkevä, yhtä voimallinen. Mutta me täällä päässä, tämän puseron alla on se ongelma ja sen takia Jumalan rakkaudessaan antoi meille nämä seurakunnan seitsemän kirjettä, että me tutkisimme häntä hänen väkevien silmiensä alla. Eli ensinnäkin meidän tulisi muistaa, mistä me ollaan langennuttu muistaa, minkälaista oli se rakkaus. Ja toiseksi tehdä se parannukse. Se ei tarkoita sitä, että joo, mä oon pahoillani, mä oon pahoillani ja sitten jatketaan niin kuin vanhassa kaavossa, vaan se tarkoittaa, että me tehdään täyskäännös. Me toimitaan sen asian eteen, me tehdään sen asian eteen jotain. Että sitä, jota sä rakastat, sä oot valmis tekemään sen asian eteen jotakin. Se on niin kuin muutosta elämäksi. ja kolmanneksi, niin kuin täällä sanotaan näin, että teen niitä ensimmäisiä tekoja. Eli teen sitä, mitä mä ennen tein, mikä oli tärkeä mun Jumalan suhteelleni. Aamen. Ja lopuksi mä haluan tässä kuitenkin sanoa näin, että, että täällä sanotaan näin, että, että meille sanotaan, että ellei seurakunta tehnyt parannusta, niin se lampujalka siirretään pois paikoltaan ja niin me ei haluta, että meidän lampu, lampu siirretään pois paikalta, eli Jumalan henki siirtyy sivuun meidän elämästämme, vaan me tutkimme itseämme ja me kilvoittelemme tällä elämän tiellä ja me haluamme olla täynnä sitä ensirakkauden tulta, että Kristuksen seurakunta olisi täynnä rakastuneita Kristuksen olevia ihmisiä, koska mikään muu ei voita tätä maailmaa kuin Kristuksen rakkaus meissä, koska me olemme se elämän, niin kuin, ja ilmestysmaja ja Jeesus on meissä se elämän lähde. Ja viimeiseksi tässä jakeessa seitsemän sanotaan näin, jolla on korva se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnille, se joka voittaa, aamen. Eli tää on, me ollaan elämän kilparadalla, radalla, tämä on myös kilvottelua, tämä uskontie. Siellä filippiläiskirjassakin sanotaan, Paavali sanoo, minä olen juoksuni päättynyt ja kilvoittelemiseni, kilvoitteluni, kilvoitellut. Siellä Raamattu varoittaa, että me jäisi vielä tälle taipaleelle, koska me tiedämme, että on olemassa myös tämä maailmallisuuden henki, joka on perkele ja joka yrittää langettaa ja kiinnittää Jumalan lasten huomion niin monenlaisiin erilaisiin asioihin. Ja sen takia Raamattu sanoo näin, että jolla on korva kuulkoon mitä henki seurakunnille sanoja, joka voittaa minä annan syödä elämän puusta, joka on Jumalan paratiisissa. Aamen. Tässä evesoksen seurakunnalle oli vain aika lyhyt, mutta ytimekäs kirje. Mielenkiintoista tässä on se, että ensimmäisessä Mooseksen kirjassa mainitaan tämä elämän puu ja se mainitaan myös ilmestyskirjan viimeisillä sivuilla. Se mainitaan tässä evesoksen seurakunnalle olevassa kirjeessä että joka voittaa, minä annan syödä elämän puusta, joka on Jumalan paratiisissa. Aamen. Tällainen pieni live tästä Evesoksen seurakunnasta ja niistä asioista, mitä tämä Evesoksen seurakuntaan liittyy. Ja mä kiitän siitä, että täällä oli tämänkin verran kuulijoita, vaikka tämä live tuli ihan puskista mulle itsellenikin. Ja mä tosiaan jätän tämän tänne nyt sitten niin kuin katsottavaksi, että tämä voi katsoa niin kuin myöhemminkin. Ää Pidetään sydämemme puhtaana, ajatuksemme puhtaana, pysytään Jumalan sanan vankkumattomalla, totuudellisella, iankaikkisen sanan perustuksella, vaikka kirkkohallitus ja mitä, mitä meidän sellaiset johtajat, jotka pitää totuutta vääryyden vallassa, julistasivat jotakin muuta totuutta, joka ei ole se totuus, mitä Jumalan sana ilmoittaa, joka on niitä Nikoliittojen tekoja, mitkä yrittää madaltaa seurakunnan seksuaalietikkaa, ja mitä Jumala itse vihaa, ja joita meidänkin tulee vihata juuri sen takia, että ne vievät ihmisiä sinne kadotuksen syövereihin, mikä on varattu Perkeleille ja hänen enkeleilleen. Olkaamme niitä ihmisiä, jotka kuulevat, mitä henki seurakunnalle, eli Kristuksen ruumille, eli sinulle sanoo, josta tämä nämä Kristuksen ruumis koostuu. Ole siunattu tänäkin päivänä Jeesuksen Kristuksen ihanassa nimessä. Hei hei!